No niin, eli nyt mun ja Dianan pitää sanoa maa, mikä alkaa tällä kirjaimella. Fam. F. Mikä alkaa F:llä? F:llä alkaa. Mun tulee ainakin mieleen Färsaaret. Fiona. No, L. Live. No se ei oo kyllä maa. Amaa. Liettua. Kyllä. H:lla. Hollanti. Kyllä. B:llä. Belgia. Kyllä. D. Delbia. Derbia, no se ei kyllä. En mä tiedä. Djibouti. H:lla taas, no se on se Hollanti. Gulla. En mä tiedä. Katar. Jetalla. En tiedä. Zimbabwe. N:llä. Norja. Kyllä. J:llä. Japani. Kyllä. F tuli jo. G. Georgia. Hyvä. P. Brasilia. Se alkaa B:llä. Puola. Brasilia. K. En mä tiedä. K on Kroatia. Oliko se edes K? En tiedä. V. Vietnam. No niin, moi moi.